hei, katso. Tiedättekö mitä nyt tapahtuu? Mä oon tekemään enemmän videoita. Tosiaan, hyvä juttu vai mitä? Ja moi vaan kaikilla Anttalla tosiaan. No, mulla on nyt taas ilmoitusvideo. Tulee. Tää kuva heiluu vähän sitten. Noin. Eli tiedättekö te mikä on? No, ihan. No, siis mä alan pelaamaan enemmän pelejä ja siis sillä, että mä kuvaan niitä ja niin. Mä aloitan 2 uutta niin kuin sarjaa silleen. Toinen on Minecraftista 1 juttu ja en vielä kerran mikä ja siitä tulee melkein. Siitä tulee aika paljon videoita. Ja toinen on sellainen, jos mä pystyn, mä koitan vielä, että pystykö mä kuvaamaan sitä ja jos pystyn, niin hyvä juttu ja voinkin tehdä siitä ehkä, no en tiedä, joskus videoita. Siitä ei tule niin paljon kuin toista videoa. Niin, eli ja en tiedä, ei siellä ei ole mitään muuta kuin, että jos tykkäät, niin tykätkää videosta ja latkaa kanavaa jos haluatte. Ja niin, jos ette tykännyt, niin ei sitten mitään. Ja on.